Moi. Kun mä aamulla heräsin, mun sängyn vieressä oli postia. Niin. Joku oli käynyt yöllä ja tuonut. Täällä lukee. Auttaisitko siinä? Joulun J-kirjain on kateissa. Tee Oulutonttu. Mikä on Oulutonttu? Oulutonttu. Ai! Joulutontulla on J-kirjain kateissa. Nyt lähdetään sitä etsimään. Tuu mukaan. No niin, puku on valjastettu jo meille poroksi. Hei, kaikki kyytiin! Joulupukki jäällä, hilpeällä päällä, ruokkii harjaa porot, vuolaat hikin norot. Partaa ympäröivät, porot ruuan söivät, sitten voitiin jatkaa. Jouluaaton matkaa, pitkän matkan takaa. Pukki saapuu, lahjat jakaa, joulut tähti kiillä. Joulu alkaa. Mikä se kirjain oli, millä joulu alkaa? Unohdin jo. Mitä me etsitään? Ai niin, J-kirjainta. No niin, hei, matkaan. Joulupukki jäällä, hilpeällä päällä. Ruokkii harjaa porot, vuolaat hikin norot. Partaa ympäröivät, porot ruuan söivät. Sitten voitiin jatkaa jouluaaton matkaa. Pitkän matkan takaa pukki saapuu, lahjat jakaa. Joulut tähti kiillä, joulu alkaa jillä joo! Pitkän matkan takaa pukki saapuu, lahjat jakaa, joulut tähti kiillä. Joulu alkaa jillä! J-kirjain J, niin kuin joulu ja joulupukki ja joulupuu ja joulupipari ja J-kirja. Nyt lähdetään J-kirjata harjoittelemaan. Joo, moikka!